Ja ateljeetila. Kaappigalleria, ja siellä nuo näyttelyrakenteet on valmiina. Ja se kakku. Joo. Niin. Ja mä... Mä osin siihen. Hetkä jo. Juuri näin. Jätetäänkö banaanit tänne? Jätetään. Tänne jätetään osan. Jaksa opettaa näitä noita elämänkotissa lukee kahvivesi ja niin edelleen. Mulle Olli on kaikkein pahis. Tyytyväinen siellä. Se lahkotus. Ei, mutta kun kyllähän siinä pystyy olemaan, nyt ollaan kahdestaan tässä. Se uro. Katsotaanpa noita valoja. Uloskin. Tässä on 9. Ne on vaan näytilöitä. Pitäskö ei ole, kun menee? Onks mulla jotain kamoista? Kollaasi, jätekollaasi kautta löytömateriaali kollaasi. Tietysti aiheena se heikompi aine. Äiti Teresa, Jeesus, Michael Jackson, Ransu Koira, Kekkonen, Johanna Tukiainen, Morso, mä en tiedä, mikä se on. Tämä suljettu salainen vaali. Valittiin sitten tämä hahmo, jonka ehkä näistä vaihtoehdoista tunnistatte Johanna Tukiaiseksi. Osin sen kuvan ja laitoin numerot sinne niiden osasten taakse ja antoin jokaiselle sitten semmoisen palasen. Ja sitten neliömuotoisen selluarki, mihin se piti suurentaa se oma palan. Ja tekniikka täysin vapaa. Sekin voi tehdä. Ja... Ich glaube mir
kitkerälle. Tässä on siis kysymys todella valokuvauslinjan arjesta. Joo. Pari laatikosta kuukalaisia. Ei, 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 ei